Testaanpa samalla tätä Car-Repin Crease Offia, eli rasvan poistajaa. Ne lähti tukemaan mun yhtä toista projektia. Maalailujuttuja, mutta siistiä, että sai tämmöisen suomalaisen tuotteen kuitenkin. Mastonin Car-Repin tukemaan näitä pikku askarteluja. Monenlaista litkua sitä on tässä työuran aikana kokeiltu, että testataan miten tämä toimii tähän rasvan poistoon, mihin se on tarkoitettu. Aika nätistihän tuo lähtee liuuttamaan ainakin hetken aikaa, kun antaa olla ja pyyhkäisee pois, niin katsotaan, että lähteekö tämmöisellä kamalalla rasva vai ei. Lähtikö sillä rasvat? Kyllä lähti ja tehokkaasti. Ja tässä aineessa tämä rasvan poistaja, kun jotkut haisee ihan hirveänä, niin tämä ei haise. Se on plussaa.